Soittakaa 112, tapahtui tänään rikos. Mä tekin rikoksena. Hennäsen yössä ready to party. Lunta. Mä saan pitää liian vähän lunta. Oh my god! Koska mä mietin, niin mä olin silleen, no voihan se ihan hyvin olla heidän äiti. Äitinä sen. Joo, tää on! Oh my god, siellä on toinen sukka. Mut kun ne ei mahdu yhdessä. Ihana palero. Vitsi, te ootte ihan parhaita. Mä en olisi vielä avannut näitä, mutta te ootte ihan parhaita. Hei, mä laitan tätä tänä vuonna joulukuuseen. Oh my god! Mikä on tässä? Mikä on se? Mimi. Oh my god! Nyt pelottaa. Oh! Siellä on ihan sika hieno punoroidallinen kuppi ja kahvi. Kiitos. Se on hieno pussi. Ampi. Oh my god, tää on ihan sikan hieno. Siinä näytän happiness tavallaan. Mä olisin lukea happiness. Oh my god, tää on ihan sika hieno. Mä en kestä. Sain lisää kahvikuppeja. Ja kaiken lisäksi kellään mulle ei voi olla samanlaista. Niinku oh my god. Katsotaan saatko se sellaista. Halja! No totta kai saat, se oli vitsi. Halja! Oh my god, miten hieno. Tää on ihan sikojana. Oh my god, Hali. Kiitos sinäkin rakas. Ole hyvä. Ihania ootte. Hello! Mä oon niin iloinen, että mä räjähdän. Oota. What if I do? I don't know about me. I don't know about you. Onks mä painava? Se jos kuitenkin meppäs nyt tanssiin ja rakastuneet Toopan. Mä vaan haluaisin sitä. Ja mä hinkkasin sitten siihen. Ei, mä tanssin sitten, ei se ole henkilö. Oh my god, mä sain ne kaikki! Hyvä synteri, Sara. Thanks. Molemmat laulaa. Täällä on siis tosiaan nää mun synttärit. Näkyykö toinen ihan toimii? Miksi mä en nyt osaa tätä? Nyt on aika rajuksi Niinpä.
Katso, sieltä se tulee se kahvi. Vautsi. Empun kamera. Professional photographer. Voitko tarkentaa? Mitä ihmettä mun pojat tekee? Ei se tarkenna. Siis mun... Saturnus on hieno planeetta. Niin on. Siinä on Saturnus, se on hieno. Mä seisen. He. Olen happy, koska PTS, koska PTS, koska PTS. Hi, hi, hi. Miksi mä laittaa tällaista mun mustaa haalaa, niin kuin mä teen? Miten voi jättää? Laitin ilme tässä Mä paketissa. haluan voittaa My Little Pony paketin toi. Kissa heijasti. Nämä on niinku uskotta juttua. Sillä välin kun mä en oo käynyt täällä. Pakko. Taitte musavideo. Oota, mä haluan sanoa yhden asian. Tunne, kun sua ei kutsuta joihinkin juhliin. Moi kaikki moi kaikki Happinessin katsojat. Mä oon se DIY kuningatar Seskut. Niinku, siis siitähän te mut tunnette, eiks vaan? Kyllä. Se... Miten sä laittaa pois? Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got? Opinion talk we never pass. Kiitos ne. Pokanpito kilpailussa. Onks tää pokanpito kilpailu? Kilpailu. Kilpailu. Lähinnä päästä. Kuulosit sammakolta. Tai Annalta, mä olen ihan varma. Joku ai. Aihetaanko mä auta vai? Some time. I made too many mistakes. Better get this right. Ai on ja hikinen. Mikä on täällä? Hyvä Henna. Henna on ketä kunnolla.
Noin tossa. Kaveria. Oho. Tiputinko? Tiputinko? Tiputit sen sun kättä. Pakko on kuolla. Se on vaan niinku elämän tosiasiat. Kamera alkuun, niin sit... Mulla on se ongelma, että mulla on mun kaikki kamerat. Kun mulla on niinku 3 kameraa, niin sehän olisi ihan kiva saada. I got money in my hands that I really like to blow. Swag, swag, swag. On you, chillin' by the fire while we eatin' fondue. Yeah, you already know I'ma make you shine bright like you're laying in the snow. Girlfriend, girlfriend, you could be my girlfriend. You boys going crazy on this hook like a whirlwind swaggy. Talk to you if I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl. You never be alone. I just wanna love and treat you right. Nyt. Soittakaa 112, tapahtui tänä rikos. Lala teki rikoksen. No, ei hän tehnyt. Ei tiedetä mitä tapahtui, meidät piipattiin. Selvisimme tapaturmasta.